Mikael Forsten lähtövuorossa jo toistamiseen. Hänellä varma paikka hevosella on Isaac Dujonquet nollalla virhepisteellä ja nyt hän hakee paikkaa toiselle kierrokselle myös hevoselle Nandele. 8 virhepisteetöntä suoritusta ja 2 nopeinta nelosta menossa toiselle kierrokselle. Juho Norilon Dobsku Karimba, joka on aina erittäin nopea, on menossa sinne ja Bakkarassa Anna Backlundin nopea ratsukko ratsuajalla 72.97 pitää toistaiseksi kiinni tuosta viimeisestä paikasta toiselle kierrokselle. Mikael Forsten, joka tätä nykyään ei enää pyöritä omaa talliaan tuolla Kirkkonummen Evitskuukissa, vaan on pistänyt siellä valot pois päältä ja siirtänyt treenissä olevat hevoset Sanna Backlundin talliin Janakkalaan. Käy siellä testaamassa, että säädöt on kohdillaan silloin, kun siltä tuntuu, ja muuten Sannan henkilökunta sitten pitää nämä hevoset hyvässä kisavireessä ja näyttää onnistuneen, kun yksi ratsu on jo toiselle kierrokselle varmistettu, ja Nandele, joka tässä hieman kyllä nyt käy kuuman puoleisesti viimeisillä esteillä, on edelleen virhepisteetön kohti estettä numero 12. Ja maalissa virhepisteettömänä, ja näin hän pudottaa Sanna Backlundin pois toiselta kierrokselta hevosella Bakkara. 9-0 rataa ja 2 jäljellä.